Mutta tänään on aiheena siis, että miten löytää oma kutsu. Ja aihehan on niin kuin hyvin laaja. Tämä on aihe, josta me voitaisiin pitää 2 viikon seminaaria. Sittenkin olisi vielä paljon puhuttavaa sen jälkeen. Me voitaisiin puhua niin kuin eri tasolla niistä kutsuista. Me voitaisiin puhua siitä, että Jumala on kutsunut jonkun isäksi tai johonkin työhön, johonkin tiettyyn työtehtävään. Me voitaisiin puhua siitä, että jollakin on aviomiehen tai vaimon kutsu tai mitä ikinä. Meillä on monenlaisia kutsuja Jumalalta, mutta ei me voida näitä kaikkia tällaiseen reiluun puoleen tuntiin käydä läpi, joten tänään keskitytään ehkä enemmän siihen, että mikä se Jumalan kutsu voisi olla Kristuksen ruumiin rakentamiseen, eli seurakunnan rakentamiseen itse kullakin sen seurakunnan hyväksi. Siitäkin ehkä jää vielä aika paljon tämän illan jälkeen sanottavaa, mutta jotakin yritetään ottaa siihen aiheeseen tänään kiinni. Mutta rukoillaan vielä tähän alkuun. Kiitos Pyhä Jumala siitä, että saadaan olla Jeesuksen tähden tässä sun edessä. Ja me kiitetään tänäänkin todella siitä Jeesuksen verestä, josta tässä kuultiin jo laulussakin, siitä, joka riittää puhdistamaan meidät tänäänkin ja riittää tänäänkin sovittamaan kaiken meidän synnin, kaikki meidän rikkomukset Jumalan kanssa, Jeesus. Me kiitetään, että meidät on otettu siihen uuteen perheväkeen. Me saadaan olla Jeesuksessa uusia luomuksia ja me saadaan olla palvelemassa sinua siellä Jumalan valtakunnassa. Herra, pyydetään, että tämänkin aiheen ympärillä, missä ollaan kutsun ympärillä, niin pyydetään, että senkin ympärillä jotenkin saisit olla puhuttelemassa meitä ja kutsumassa meitä sille oikealle paikalle ja siihen suuntaan, mihin sinä olet tarkoittanut, Jeesus. Ja pyydetään, että kaikki tämä saa koitua jotenkin yhteiseksi rakennukseksi, toinen toistemme parhaaksi ja ennen kaikkea jotenkin, että sinä saat kiitoksen siitä kaikesta, mitä tapahtuu tässä illassa ja ylipäätään meidän elämän kautta. Herra, me ollaan monella tavalla vajavaisia. Me tarvitaan sinua, Herra. Me tarvitaan niin kuin sun voimaa jokaiseen päivään, jokaiseen hetkeen. Ei meillä ole sitä, mistä me voidaan jotakin ihmeellistä kaivaa, mutta sinussa on se kaikki hyvä, mihin me saadaan tänäänkin turvautua, Jeesus. Tule lähelle meitä, tule koskettamaan, tule puhumaan Jeesuksen nimessä. Amen. Ehkä on joskus viitannut täällä omaan taustaani jonkin verran. Mä muistan, kun mä olin tuollainen aika paljon nuorempi vielä kuin nyt, ehkä siellä jossain teini-iän paikkeilla. Mietin monesti, että mikäköhän se on se mun kutsu seurakunnassa. Ja monesti tietysti kun katselee, että ketä seurakunnassa niin on näkyvästi esillä, niin siellä on papit ja kanttorit ja ei siellä paljon muita sitten niin näkyvästi esillä ole. Sitten mä ajattelin, no ei musta kumpaakaan näistä tehtävistä ei ainakaan ole. Mä olin ensinnäkin ihan valtavan kova jännittäjä. Niin kova jännittäjä, että se oikeastaan hallitsi kaikkea semmoista esiintymistä, missä olin koulusta lähtien. Yliopistossa edelleen, kun piti tulla esille ja pitää joku esitelmä, niin se oli aivan työ ja tuskan takana. Ja sen takia mä olin aika hukassa mun oman kutsun kanssa pitkään. Ja mä luin 3 vuotta kuitenkin teologiaa. Luin kuitenkin, vaikka en halunnutkaan papiksi. Sitten tuli jollakin tavalla semmoinen stoppi ja mä ajattelin, että mä en jaksa tätä. Ei tästä tule mitään. Ja mä lopetin opinnot. Siirryin vuodeksi tekemään jotain ihan muuta. Menin tehdastöihin ja hain toisten opintojen pääsykoekirjoja, laitoin jonnekin myös papereita sisään ja mietin, että mitä sitä lähdetään seuraavaksi, mihin se suunta on. Mutta joku siinä niin kuin kuitenkin esti mua lähtemästä toiseen suuntaan. Joku sisällä sanoi, että sun pitää palata niihin opintoihin, mitä sä teit aikaisemmin. Ja niinpä sen vuoden jälkeen, vaikka edelleenkään en ymmärtänyt tarkoitusta, niin mä menin jatkamaan sitä teologiaopiskelua ja ajatus oli se, että niin kuin sanoin, että papiksi ei nyt ainakaan, mutta siitä huolimatta mä niin kuin ikään kuin varmuuden vuoksi sitten menin kirkollisiin harjoitteluihin, jotka siis vaaditaan, että papiksi voi ryhtyä. Mä ajattelin, että no annetaan nyt tälle jonkinlainen mahdollisuus ja mennään sinne ja yritetään niin kuin tätäkin reittiä.
Ja niinpä mä olin 2 kuukautta kirkollisessa harjoittelussa tuolla Jyväskylässä. Ja en voi sanoa, että olisi tapahtunut mitään semmoista profetaalista ilmestystä tai jotakin suurta niin kuin näkyä tullut tai vavisuttavaa kokemusta. Mutta jotakin Jumala teki tämän jakson aikana mun sydämessä. Ja mä ymmärsin jollakin tavalla, että kaikesta siitä mun niin kuin pelosta huolimatta ja kaikesta siitä, mitä mä olin vuosia niin kuin epäröinyt, siitä huolimatta Jumala kutsuu mua jollakin tavalla tällaiseen opettamiseen ja puhumiseen siellä seurakunnassa. Pikkuhiljaa koin myös, että Jumala varusti siihen tehtävään, antoi viisautta siihen tehtävään. Ja vaikka pelko ei heti ehkä väistynyt, niin pikkuhiljaa siinäkin päästiin eteenpäin ja Jumala vapautti. Totta kai tiedostan se, että edelleen on hyvin vajavainen siinä kutsussa. Mä tiedostan, että Jumala kutsuu heikkoja, hän kutsuu hyvin niin kuin vajavaisia ihmisiä tehtäviä, jotka on heitä suurempia. Niitä me saadaan tehdä, välillä kompuroida ja välillä ihmetellä, että minkä ihmeen takia Jumala on mut tähän kutsunut tai itse kunkin meistä kutsunut mihin tehtävään. Mutta kuitenkin ajattelen, että tänä päivänä Jumalan armosta saan tässä tehtävässä ja tässä kutsussa olla palvelemassa omalla paikallani sitten siinä Kristuksen ruumiissa omilla, tai sillä lahjalla, mikä Jumala on siihen antanut. Mutta näin niin kuin pohjustuksena voisin sanoa, että Jumalan kutsu se ei ole aina ilmeinen ehkä meille itsellemme. Se voi olla sellaiselle alueelle, jolle sä tunnet hyvinkin suurta heikkoutta. Tai se voi olla alue, jolle sä tunnet epävarmuutta tai jopa pelkoa niin kuin omalla kohdalla. Me voidaan lukea Mooseksesta, joka kutsuttiin, ja me huomataan, että ei Mooses ole kovin niin kuin, että jes, tää on mun paikka. Ei, hän vastustelee, kun Jumala häntä kutsuu. Hän pyrkii melkein pois siitä kutsusta, mutta silti hän on, sitten kun hän suostuu, niin hän on oikealla paikalla. Gideon on hyvin vastaava tapaus. Ei hänkään tunnus, että tämä on mun paikka, kun Jumala hänet kutsuu. Mutta silti hän lopulta ottaa sen kutsun vastaan ja Jumala kasvattaa häntä ja varustaa häntä. No, jos mietit, että oot nyt palvellut seurakuntaa jo vuosikausia ja ikä alkaa olemaan, että miten tämä aihe mua nyt koskettaa, niin kyllä mä ajattelen, että tämä koskettaa kaiken ikäisiä. Me nähdään Raamatussa, että Jumala kutsuu hyvin monen ikäisiä ihmisiä ja voi kutsua aina niin kuin uudelleen ja uudenlaisiin tehtäviinkin. Tämä mainittu Mooses oli 80-vuotias, kun Jumala hänet kutsui. Jumala kutsuu meitä monessa iässä. Ehkä 30-vuotiaana kutsu näyttää vähän erilaiselta kuin se näyttää 50-vuotiaana tai 80-vuotiaana. Mutta joka tapauksessa kutsuja on sama ja hän haluaa meitä käyttää. Joskus on kuullut tällaisiakin lauseita seurakunnassa, että minä olen osani tehnyt, että jätetään nyt nuoremmille sitten tämä homma. Mutta sitä ei löydy Raamatusta, ainakaan mun Raamatusta ei löydy. Eli mikä tahansa sun ikä on tai tilanne on elämässä, niin mä ajattelen, että Jumala haluaa sua käyttää, Jumala kutsuu sua, Jumalalla on sulle käyttöä. Sä et ole liian vanha tai liian nuori tai liian heikko tai liian jotakin, vaan Jumala haluaa käyttää sua omassa ruumiissaan seurakuntansa hyväksi. No, perustana on toki se, että Jeesus on aina se meidän ensimmäinen kutsu. Meidän tärkein kutsu on aina seurata ensin Jeesusta, vastata siihen kutsuun, jonka hän meille antaa. Tästä kaikki lähtee liikkeelle, ilman sitä ei ole oikein mitään. Paavali kirjoittaa korinttilaisille, että Jumala on kutsunut teidät poikansa Kristuksen Jeesuksen, meidän Herramme yhteyteen, ja hän pysyy sanassaan. Siis Jumala on kutsunut ja hän pysyy sanassaan. Tämäkin on niin valtavaa, että meillä on kutsuja, joka ei sitä meitä hylkää. Hän pitää meistä kiinni, vaikka me ei aina olla kovin hyviä siihen kutsussa elämään. Mutta mikäli me ei tunneta Jeesusta, mikäli me ei seurata Jeesusta, niin ei oikeastaan millään niin kutsullakaan ole lopulta mitään merkitystä. Minkä takia näin? Sen takia, että sen todellisen kutsun me voidaan löytää ainoastaan Kristuksessa, Jeesuksessa. Ainoastaan tällainen ihminen, joka on saanut kohdata Jeesuksen, on uudesti syntynyt.
on saanut uuden identiteetin Jumalan lapsena. Ainoastaan tällainen ihminen voi elää siinä kutsussa, jonka Jumala hänelle antaa. Kristuksessa me voidaan olla toteuttamassa Jumalan ajatuksia. Kristuksessa me voidaan olla kirkastamassa hänen nimeään. Ja ainoastaan niin kuin Jeesuksessa me löydetään se todellinen minämme. Me löydetään se, mihin Jumala on niin kuin alun perin meidät piirustanut, mihin hän on meidät tarkoittanut siinä omassa suunnitelmassaan. Eli jos sä oot epävarma siitä, että mikä se sun suhde on Jeesukseen tänään ja ootko sä siihen kutsuun vastannut, niin vastaa tänään siihen kutsuun kyllä. Vastaa Jeesukselle kyllä ja lähde seuraamaan Jeesusta ja anna hänen ottaa sun elämässä hallintaas. Monesti ehkä tällainen ei-uskova ihminen ajattelee näin, että jos mä otan sen kutsun vastaan, niin mun elämähän menee ihan pilalle. Ei tästä enää tule mitään sen jälkeen. En mä halua niitä asioita. Mutta asia on lopulta täysin päinvastoin. Sä löydät sen, mihin sut on tarkoitettu silloin, kun sä otat Jeesukseen kutsun vastaan. Ainoastaan siellä sä voit löytää sen, mihin sut on todella tarkoitettu. Paavali kirjoittaa filippiläisille näin. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Eli voisi sanoa, että niin kuin Paavalin sanoma suhteessa kutsuun on tämä, että mä voin tehdä sen, mihin Kristus on mut kutsunut, mutta mä voin tehdä sen ainoastaan Jeesuksessa, Kristuksessa. Mä tiedän, että mä oon puhunut hyvin paljon niin kuin tämän vuoden aikana, tai viime vuoden aikana, nyt vaihdettiin jo vuotta, viime vuoden aikana identiteetistä. Mä oon monessa puheessa nostanut se esiin, että meidän uudesta identiteetistä Kristuksessa. Mutta mä ajattelen, että tämä on niin ihan valtavan tärkeä asia, mitä meidän pitää uudelleen ja uudelleen ymmärtää ja muistuttaa myös itsellemme. Mä teen sitä myös itselleni uudestaan ja uudestaan. Tämä on kaiken avain, että me ymmärretään, ketä me ollaan Jeesuksessa, Kristuksessa. Mä en pysty mihinkään, ei minussa ole mitään, mutta mut on kutsuttu Jumalan toimesta ja sen takia mä voin elää uutta elämää uudessa voimassa. Mitä syvemmin me ymmärretään meidän omaa uutta identiteettiä, todellista identiteettiä, niin sitä vähemmän me kuvitellaan itsestämme, sitä enemmän me ymmärretään, että me tarvitaan Jeesusta kaikkeen meidän elämässä. Sitä enemmän me myös nähdään Raamatun sanaa, ei ainoastaan tämmöisenä mahdottomana vaatimuksena meille, mikä annetaan eteen, vaan Jumalan kutsuna, johon hän antaa myös voiman, että me saadaan elää sitä hänessä todeksi. Me ei olla ainoastaan armahdettuja kristittyjä, vaan me ollaan myös kutsuttu niihin edeltä valmistettuihin tekoihin, niin kuin Efesolaiskirja sanoo. Eli Jeesus on ensimmäinen kutsu, ja koska Jeesus on ensimmäinen kutsu, niin siitä seuraa myös se, että tärkeintä ei kuitenkaan ole etsiä kutsua, vaan kutsujaa. Ainoastaan kun me etsitään kutsujaa, niin me voidaan löytää kutsu. Tärkeintä ei ole etsiä lahjaa, millä palvella, vaan lahjan antajaa. Siellä hyvin tutussa kohdassa Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin teille annetaan lisäksi myös kaikki tämä. Mä ajattelen, että moni ei löydä sitä kutsua sen takia, että he etsii kutsua eikä etsi Jeesusta ensin. Moni ei ehkä löydä sitä lahjaansa, koska he etsii lahjaa eikä he etsi Jeesusta, joka sen lahja antaa. Ja jos me hypätäänkin johonkin kutsuun ilman, että me ollaan ensin etsitty Jeesusta, niin me ollaan hyvin todennäköisesti itsekkäässä kutsussa tekemässä jotakin sellaista, mihin Jumala, tai ainakin sellaisessa voimassa, mikä ei ole Jumalasta. Ja silloin se kutsu ei voi olla sillä tavalla tuottamassa hedelmää, mitä Jumala on tarkoittanut. Eli Jeesuksen täytyy olla kaikessa meidän kutsuun liittyen keskiössä, kaikessa meidän elämään liittyen keskiössä alusta loppuun. Koska ainoastaan silloin me voidaan kasvaa armossa, ainoastaan silloin me voidaan kasvaa seurakuntana niin kuin Jumala on tarkoittanut. Jokainen, jonka Jeesus on kutsunut, joka on vastannut siihen kutsuun, on myös liitetty
Kristuksen ruumiiseen eli seurakuntaan. Ja jokaisella ihmisellä, joka on liitetty tähän seurakuntaan, on myös kutsu toimia sen ruumiin hyväksi eli seurakunnan hyväksi. Efesolaiskirjassa Paavali sanoo, hänessä koko ruumis yhteen liittyneenä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, joka kullakin ruumiin osalla on. Eli Paavali sanoi, että ruumis pysyy kasassa jokaisen jänteensä avulla. Kullakin ruumiin osalla on voima, Jumalalta saatu voima, joka auttaa kasvamaan ja rakentumaan rakkaudessa. Siis sut on liitetty tähän ruumiiseen ja sut on myös kutsuttu aktiiviseksi jäseneksi siellä, koska Paavali sanoi, että jokaisella ruumiosalla on siellä tämä tehtävä. Eli ruumis on yksi, mutta siinä on monta jäsentä, niin kuin korinttilaiskirjassa sanotaan. Eri jäsenillä on erilaiset lahjat, eri jäsenillä on erilaiset kutsut. Ja se tarkoittaa, että ruumiissa on aina jollakin tavalla läsnä tämmöinen moninaisuus. Ja koska siellä on moninaisuus, niin se luo samalla jännitteitä siihen ruumiin sisälle. Se luo erilaista vertailua eri kutsujen, eri lahjojen välillä. Yhdellä on ehkä näkyvämpi kutsu johonkin tehtävään ja se saattaa luoda toisessa sitten semmoista, että minkä takia mulla on vaan tämmöinen ja minkä takia mä oon vaan tämmöisessä tehtävässä, kun tuo saa olla tuolla ja tuo tuolla. Moninaisuus, että meillä on erilaisia lahjoja, erilaisia kutsuja, se usein ajaa meitä poispäin toisistamme. Mutta sen takia ruumiissa on moninaisuuden lisäksi, eli monenlaisten kutsujen ja monenlaisten lahjojen lisäksi myös yhteys. Efesolaiskirjassa sanotaan, että se on yksi ruumis, yksi henki, yksi Herra. Siis samalla kun moninaisuus ajaa meitä hajalle toisistamme, niin se yhteys, mihin Kristus on meidät kutsunut, yksi henki, yksi ruumis, se kutsuu meitä palvelemaan niillä moninaisilla lahjoillamme toinen toisiamme, jotta se ruumis saa kasvaa. Kutsussa ei ole tilaa itsekkyydelle, siellä on ainoastaan tällaista palvelulle ja nöyryydelle tilaa, että me voidaan palvella toinen toisiamme sillä lahjalla, mikä meillä on. Eli jokaisella ruumiin jäsenellä on myös armolahjansa. Paavali kirjoittaa, että armolahjoja on erilaisia, mutta henki on sama. Myös palvelutehtäviä on erilaisia, mutta Herra on sama. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikissa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Ehkä olet kuunnellut monenlaistakin opetusta armolahjoista. Mä tiedän, että näistä on monenlaisia näkemyksiä, mutta jos mä itse määrittelisin, että mikä on se armolahja, mistä täällä puhutaan, niin se on Jumalan antama ei-luonnollinen lahja, jolla me voidaan palvella seurakuntaa. Tällaisen ei-luonnollisen lahjan lisäksi meillä on totta kai paljon muita lahjoja, mitkä on myös Jumalan armoa ja hyvyyttä, että meillä ne on. Ja niillä me voidaan myös palvella seurakunnassa, me voidaan palvella toinen toisiamme. Mutta se ei ole kuitenkaan sama kuin se armolahja, mikä jokaisella uudesti syntyneellä kristityllä ainakin yksi lahja on Raamatun mukaan. Tämä armolahja, se saattaa olla päällekkäinen jollakin tavalla se meidän luonnollisen lahjan kanssa. Se voi tukea sitä meidän luonnollista lahjaa tai toistepäin. Mutta ei välttämättä. Se voi myös olla hyvinkin eri alueilla, kun me ollaan ehkä luonnollisesti lahjakkaita tai mihin meillä on luonnollisesti lahjoja. Eli armolahja on Jumalan erityinen lahja jokaiselle uskovalle, jotta Kristuksen ruumis saa rakentua. No me puhutaan nyt kahdesta asiasta tässä koko ajan vähän päällekkäin. Me puhutaan kutsusta ja lahjoista. Ja nämä sanat ne on hyvin lähellä toisiaan, mutta kuitenkaan ne ei ole ihan sama asia. Ja jos mä yksinkertaistetusti sanoisin, niin sano, että lahjat antaa voiman tehdä jotakin. Se lahja, mikä me ollaan saatu Jumalalta, se antaa voiman tehdä jotakin. Ja kutsu
on se paikka tai tehtävä, jossa me voidaan käyttää tätä lahjaa. Eli lahja antaa voiman ja kutsu on sitten se paikka tai tehtävä, jossa me sitä lahjaa voidaan käyttää. Eli kun meillä on kutsu, niin me käytetään Jumalan antaman voiman mukaan sitä lahjaa. Ja sen takia, jos me ymmärretään meidän lahja, niin on myös helpompaa ymmärtää se, että mihin meidät on kutsuttu. Jos sä oot saanut evankelista armolahjan, niin sä todennäköisesti voit ajatella, että sun kutsu on jossakin semmoisessa tehtävässä, missä sitä evankelista armolahjaa voi käyttää. Eli jossakin, missä niin pääsee tavoittamaan uusia ihmisiä. Tai jos sun armolahja on vieraanvaraisuus, niin sä pystyt ehkä tätä lahjaa käyttää tietynlaisessa kontekstissa, tietynlaisessa tehtävässä. Jos se on antaminen, niin sama asia. Siis monenlaiset lahjat, ne antaa suuntaa siihen, että missä se meidän kutsu voisi olla. Se ei suoraan kerro kutsua, mutta se antaa vähän niin kuin osviittaa siitä, että mihin suuntaan kannattaisi katsella. Lahja siis antaa voiman toteuttaa kutsun. Ja sitä voimaa meillä ei ole luonnostaan, vaan se on aina Pyhän Hengen tuotosta meissä, Pyhän Hengen voima meissä. Ja tärkeää on siis etsiä Jeesusta, ymmärtää se lahja, mikä me ollaan saatu, ja antaa se sen jälkeen Jeesukselle, hänen käyttöönsä, toisten ihmisten hyväksi, jotta me löydetään myös se meidän kutsu. Sun armolahja, se voi totta kai olla myös niin kuin seurakunnan ulkopuolelle. Jos sulla on joku lahja, sä voit käyttää sitä ehkä työelämässä, sä voit käyttää sitä harrastuksissa, voit käyttää perheen keskellä monissa paikoissa. Mutta samaan aikaan mä ajattelen, että jokainen armolahja on myös tarkoitettu, tai jokaisella on lahja, joka on tarkoitettu myös seurakunnan rakentamiseksi, jotta se ruumis rakentuu, niin kuin Paavali siellä Efesolaiskirjassa sanoi. No miten sitten löydetään se oma lahja ja oma kutsu? Ensinnäkin Jumala haluaa, että me ollaan tietoisia meidän lahjasta, jolla me voidaan palvella. Paavali kirjoittaa korinttilaisille, mitä tulee hengellisiin lahjoihin, veljet, en tahdo teidän olevan niistä tietämättömiä. Ei Paavali halunnut antaa semmoista teorialuentoa, että mitä kukin armolahja sisältää, minkälaisia ne on, vaan hän halusi, että ihmiset, jotka on siellä seurakunnan sisällä, he ymmärtäisivät sen lahjansa, mikä heillä on, he käyttäisivät sitä ja he pyytäisivät Jumalalta yhä enemmän niitä lahjoja. Se ei ollut teoriaa, vaan se oli käytäntöä, mitä Paavali halusi puhua sinne. Luvun 14 alussa korinttilaiskirjassa Paavali kirjoittaa, tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää innokkaasti saamaan hengellisiä lahjoja, varsinkin profetoimisen lahjaa. Tämä pyrkiä innokkaasti siellä, se on ikään kuin sana, että kiihkoilla tai palaa innosta, tämä sana, mitä siinä käytetään. Mä en tiedä, miten usein sä rukouselämässäsi kiihkoilet tai palat innosta, kun sä pyydät niitä armolahjoja. Toivottavasti usein. Koska Jumala pyytää tai sanoo, että meidän tulisi pyytää innokkaasti lahjoja. Jos me nähdään, että meidän yhteisössä, meidän seurakunnassa on tarve jollekin lahjalle, tarve jollekin kutsulle, niin me saadaan tuoda se Jumala eteen. Me saadaan innokkaasti pyytää, että Jumala, anna tähän lahja, tähän puutteeseen, että me saadaan nähdä sitä kasvua niin kuin sä oot tarkoittanut. Tämä on Raamatun mukainen pyyntö. Ja tässä samalla tulee semmoinen Raamatun hauskuus esiin, tai Jumala hauskuus, että hän sanoo, että teidän tulee pyytää innokkaasti, ja samaan aikaan hän sanoo, että hän antaa oman tahtonsa mukaan. Hän haluaa, että me vuodatetaan sydämemme ja pyydetään innokkaasti, mutta kuitenkaan me ei voida sillä pyytämisellä koskaan velvoittaa häntä antamaan meille mitään, vaan hän antaa aina niin kuin hän haluaa. No mä en lähde luettelemaan näitä hengellisiä lahjoja, niitä on sen verran paljon, riippuen vähän, että kuka niitä listaa ja kuka niitä sieltä Raamatusta etsii. Jos haluat, niin voit näistä Raamatun kohdista katsella, siellä löytyy paljon näistä lahjoista tämmöisiä listauksia, eikä nämä nyt välttämättä siis ole
että nämä asiat, mitkä täällä listataan, että ne on niin kuin täydellinen lista kaikista armolahjoista. Varmasti voi olla muitakin, mitä ei näissä ole listattu, mutta antaa ne kuitenkin suuntaa. Siellä on paimenen lahjaa, siellä on evankelistan lahjaa, siellä on opettajan lahjaa, mutta yhtä lailla siellä on johtamista, siellä on palvelua, siellä on parantamista, siellä on vieraanvaraisuutta ja niin edelleen, niin kuin monenlaisia lahjoja. Ja jotkut lahjat ja jotkut kutsut, ne on näkyvälle paikalle. Jonkun kutsuu ehkä sitten olla hyvinkin niin kuin näkymättömästi siellä ikään kuin ruohonjuuritasolla seurakunnassa palvelemassa toinen toista sillä lahjalla, jonka Jumala on antanut. Se ei ehkä koskaan pääse mihinkään estradille, niin kuin tämä Risto käytti tästä etuosasta tätä nimeä. Ei koskaan pääse estradille välttämättä, mutta silti se lahja ei ole yhtään vähempiarvoinen, koska se on Jumalan lahja yhtä lailla. Mutta riippumatta siitä, että mikä se lahja on, mikä sulla on, mikä se kutsu on, niin mä ajattelen, että sekä lahjan että kutsun löytämiseen on niin kuin muutama tämmöinen käytännöllinen tapa, jota me voidaan niin kuin noudattaa, jotta me voidaan löytää meidän lahja, jotta me voidaan löytää meidän kutsu. Ja nämä on ihan niin kuin, no joo, katsotaan ensimmäinen, on hyvinkin ilmeinen, eli rukoile ja pyydä, että Jumala näyttäisi sun lahjan ja sun kutsun. Ja mä ajattelen, että sekä tässä että kaikessa muussakin meidän kristityn elämässä rukous on itse asiassa, sen pitäisi aina olla se lähtökohta, millä me lähdetään liikkeelle. Kun puhutaan herätyksestä, niin joku sanoo, että herätys lähtee aina rukouksesta. Hyvät suunnitelmat lähtee aina rukouksesta. Myös kutsun ja lahjan löytäminen, se lähtee aina rukouksesta. Sitä kannattaa harjoittaa. Vaikka monesti me enemmän puhutaan rukouksesta, kun käytetään sitä rukousta, mutta Jumala kutsuu meitä rukoukseen. Toinen asia on se, että sitoudu osaksi paikallista seurakuntaa, Kristuksen ruumista ja kokeile siellä erilaisia asioita. Siis sitoutuminen on tärkeää sen takia, että ne ruumiinosat toimii aina yhteydessä toinen toisiinsa. Ne ei toimi silleen, että yksi on jossakin aivan muualla ja toinen toisaalla, vaan ruumis on tarkoitettu yhteen, että se toimii yhdessä toisten osien kanssa. Ja lahjat toimii myös yhteydessä toisiinsa. Ehkä sä et välttämättä heti löydä sitä kutsua, kun sä tuut seurakuntaan ja kokeilet jotain. Joku on voinut kokeilla pyhäkoulun pitämistä tai jotakin muuta ja ajattelee, että en ikinä enää, että tämä ei ollut mun juttu ollenkaan. Ja sitten hän löytää myöhemmin itsensä jostakin aivan toisen tyyppisestä tehtävästä. Ja tämä on hyvä tapa, että pienellä paikalla kokeilee ensin ja antaa Jumalalle mahdollisuuden, että olisiko tässä se, mistä mä voisin antaa omat lahjani käyttöön. Havaitse ne alueet, joissa huomaat Jumalan käyttävän sinua. Ehkä sä näet jonkinlaista hedelmää, kun sä oot tietyllä paikalla palvelemassa. Tai sitten, vaikka sä et näkisi hedelmää, niin sä koet itse jonkinlaista niin kuin rauhaa tai rakkautta toisia ihmisiä niiden sun ympärillä. Sä koet jotenkin sellaista yltäkyläistä rakkautta niitä ihmisiä kohtaan, joita sä saat palvella siinä tehtävässä. Ja jos tällaista tapahtuu, niin todennäköisesti Jumala tekee sun sydämessä jotakin ja synnyttää näitä asioita sun sydämeen. Tämä on tärkeää. Kuuntele toisia. Tämä on monessakin elämän asiassa tärkeää, mutta myös tässä kutsun ja lahjan suhteen, koska usein ne ihmiset ympärillä, ne on iso, tärkeä voimavara, että me voidaan ymmärtää meidän kutsu, jotta me voidaan ymmärtää meidän lahja. Mä muistan itse, kun olin ensimmäisiä kertoja pitämässä Raamattu-opetusta ja pyydettiin yhteen semmoiseen niin kuin opiskelijailtaan pitämään Raamattu-opetusta ja mä ajattelin, että voi että. En uskaltanut olla suostumatta ja se valmistelu oli aivan tuskasta ja sitten mä menin sinne aivan niin kuin täysin melkein vapisten sinne pitämään sitä ja
selviydyin jotenkin siitä illasta ja ajattelin, että no nyt ei kyllä enää tarvitse koskaan tätä tehdä. Ja sitten tämä ryhmän johtaja tai paimen sen jälkeen jotenkin rohkaisi mua. En muistanut tarkkaan, miten hän sanoi, mutta jotenkin hän sanoi, että sä tulet kyllä vielä opettamaan niin kuin uudestaan. Ja mä ajattelin, että okei, no ehkä tästä sitten jotakin saattaa tulla. Jos hän olisi lytännyt mut siinä kohtaa, niin sitten olisi voinut olla aivan erilainen niin kuin se jatko, mihin siitä olisi sitten siirrytty. Toisaalta myös niin kuin toisten armolahjat voi olla puhumassa meille ja rohkaisemassa meitä. Mä oon ainakin tullut siis monen ihmisen kautta rohkaistuksi siinä omassa kutsussani. Tulee mieleen erityisesti tuosta 2-3 vuoden takaa olin Keski-Euroopassa käymässä ja siellä oli sitten tämmöinen olikohan Tšekeistä oleva kaveri, jonka kanssa kohdattiin ja vaihdettiin hei ja nimi ja sitten hän rukoili mun puolesta, mitään muuta ei oltu siinä puhuttu ja sitten hän sanoi siinä rukouksessa, että Jumala on kutsunut sut opettajaksi, että käytä sitä lahjaa ja jotenkin näin rohkaisi mua siinä lahjan käytössä. Hänellä oli selkeästi niin kuin jonkinlainen profetian lahja tai tämmöinen, mitä Jumala hänen kohdallaan käytti. Ja tällaiset hän rohkaisee valtavasti, kun Jumala puhuu toisten ihmisten lahjojen kautta meille, että me ehkä ollaankin sillä omalla paikalla. Totta kai välillä voi tulla toisten kautta myös se niin kuin erilainenkin vastaus, ja sekin pitää hyväksyä. Ei voi olla paimen, jos ei kukaan halua tulla sun seuraasi. Tai jos sä haluat olla opettaja, mutta sitten kun sä opetat, niin kaikki lähtee pois sieltä ja eikä tule enää takaisin, niin todennäköisesti se sun kutsu ei ollut opettaja, vaikka sä olisit halunnutkin sitä. Välillä me ehkä toivotaan, että se Jumalan kutsu olisi johonkin tiettyyn alueeseen. Me katsotaan jotakin toista ihmistä, että mä haluan olla tollainen kuin tuo. Että mä haluan, että mulla on samanlainen kutsu. Mutta Jumalalla onkin ihan erilainen suunnitelma sulle. Tällöin on hirveän tärkeää, että ympärillä on niitä ihmisiä, jotka on täynnä rakkautta, on täynnä lempeyttä, ei ole nuimassa maanrakoon sitä, joka on kokeillut jotakin, vaan rohkaisee ja yrittää ehkä ohjata, että ehkä Jumalalla on tässä toisella paikalla sulle käyttöä. Monta ihmistä, monta kutsua on rikottu sillä, että on annettu typeriä kommentteja vääriin paikkoihin ja kritisoitu väärällä tavalla. Meillä on ruumiin jäseninä vastuu toisistamme, että me ei hajoteta, vaan me rakennetaan sillä, miten me puhutaan ja miten me rohkaistaan toisiamme. Mikä antaa sulle iloa ja mihin sä luonnostaan koet vetoa? Jos sulla on antamisen armolahja, niin todennäköisesti sä koet siitä antamisesta eri lailla rauhaa ja iloa kuin joku toinen, jolla sitä lahjaa ei ole. Tai jos sulla on johtamisen armolahja, niin sä koet todennäköisesti sen johtamisen jollakin tavalla mielekkäämpänä ja merkityksellisempänä kuin joku toinen. Sitten tällainen ihminen, jolla ei ole taas johtamisen armolahjaa ja hänet laitetaan johtamaan, niin hänhän on aivan niin kuin siellä, että minkä takia mä joudun tässä olemaan. Ja hän voi olla hyvinkin niin kuin kokeakin olevansa väärällä paikalla. Se ei tuo iloa eikä tyydytystä, silloin se kutsu eikä tehtävä. Ja viimeinen, mikä ehkä on enemmän siihen kutsuun liittyen, että missä sille sun lahjalle voisi olla tarvetta. Koska voi olla niin, että se kutsu, mihin Jumala sut niin kuin lopulta ehkä ajattelee, niin se ei ole vielä auennut. Voi olla, että se paikka, johon Jumala on sut tarkoittanut, se ei olekaan vielä tänään auki. Että hän valmistaa sua. Hän laittaakin sut johonkin toiseen tehtävään joksikin aikaa. Tai sitten voi olla, että sä oot ymmärtänyt sun kutsun väärin ja Jumala kutsuukin sua ihan toiseen tehtävään. Palvele, kato missä on niin kuin mahdollista palvella ja palvele siellä sun kykyjes mukaan. Ja odota sitä, että jos sä koet, että tämä ei ole mun paikka, niin odota, että Jumala avaa niitä ovia uusiin tehtäviin ja uusiin paikkoihin. Ja viimeisenä ei vähäisimpänä Paavali kirjoittaa kolossalaisille, mitä teettekin, tehkää se sydämestänne niin kuin Herralle eikä ihmisille.
Tehän tiedätte, että saatte Herralta palkaksi perinnön. Te palvelette Herraa Kristusta. Kun sä annat sun lahjan ja kun sä annat itsesi, vaikka sä et tietäisi sun lahjaakaan, kun sä annat itsesi Jumalalle, sä annat itsesi toisille ihmisille siinä ympärillä ja sä rakastat niitä toisia ihmisiä ja palvelet niitä toisia ihmisiä, niin sä et voi tehdä väärin. Jumala on kiinnostuneempi aina meidän sydämestä kuin mistään muusta. Toisia rakastavat, toisia rakkaudessa palvelevat ihmiset, ne rakentaa aina yhteyttä, ne rakentaa aina sitä Kristuksen seurakuntaa ja ne vie aina Kristuksen työtä eteenpäin. Vaikka meillä olisi mitä lahjoja ja vaikka meillä olisi mitä kutsuja, niin jos meiltä puuttuu se sydän, jos meiltä puuttuu rakkaus, niin kuin Paavali myös siellä korinttilaiskirjassa sanoo, niin eihän siitä ole mitään hyötyä. Ei meidän mistään lahjasta ole mitään hyötyä, jos me ei palvella Jumalaa täydellä sydämellä, jos me ei anneta sitä Jumalalle, mitä meillä on, jos meillä on itsekkäät pyrkimykset. Sä oot saanut Jumalan armon. Hän on ilman sun omia ansioita, ilman sun yhtään tekoa. Ennen kuin sä oot mitään ymmärtänyt sun lahjasta, yhtään mitään ymmärtänyt sun kutsusta, hän on sut jo silloin kutsunut ja ottanut omaksesi. Hän on rakastanut sua ennen kuin sä oot yhtään palvelutekoa pystynyt tekemään kenellekään toiselle. Jumala rakastaa sua ihan valtavasti riippumatta siitä, että ootko sä pystynyt tekemään jotakin tai täyttämään jotakin, miten hyvin sä oot pystynyt jonkun tekemään. Sä et pysty yhtään tärkeämmäksi tulemaan Jumalalle sillä, että sä teet jotakin tai suoritat jotakin tai sulla on joku lahja. Hän rakastaa sua jo ennen niitä. Mutta sitten kun sä oot siinä Kristuksen perheväessä, niin ehkä sä voit olla toisille ihmisille rohkaisuna siellä. Sä voit olla toisia ihmisiä myös kutsumassa, välittämässä Jumalan armoa toisille siinä paikalla, missä sinä oot. Mä en tiedä, miten sä oot tullut uskoon. Ehkä joku toinen ihminen on vaikuttanut sun elämään. Monella on näin, että se Jumalan armo, joka meidät kohtaa, niin se ei tule ikään kuin suoraan tuolta taivaasta meidän päälle, vaan se tulee jonkun toisen ihmisen kautta, jota Jumala käyttää. Ehkä sä voit olla nyt jollekin toiselle ihmiselle se Jumalan armon välikappale. Kristuksen ruumissa me ollaan nimittäin tällaisia armon välikappaleita, kun me rakastetaan ja palvellaan toisiamme, jotta yhä useampi saisi kohdata Jeesuksen, yhä useampi saisi vastata siihen tärkeimpään kutsuun, löytää sen paikan palvella toisia sen sisällä. Rukoillaan vielä. Kiitos Herra Jeesus Kristus siitä, että sinä olet todella rakastanut meitä jo silloin, kun me ollaan vielä oltu sun vihollisia, niin kuin roomalaiskirjeessä sanotaan. Sinä olet mennyt ristille meidän puolesta, Herra, silloinkin, kun me ei olla yhtään hyvää tekoa pystytty tekemään, Jeesus. Sinä olet meidän sydämen muuttanut armossasi ja pyhähenkesi kautta, ilman että meissä olisi mitään erinomaista tai hyvää ollut. Ja tällaiset ihmiset sinä olet kutsunut myös palvelemaan ja rakastamaan ja viemään sanomaa eteenpäin tämän maailman keskellä. Herra, me pyydän sitä, että varusta meitä itse kutakin siinä kutsussa ja siinä tehtävässä, jonka sä oot tarkoittanut meille. Sä tiedät, että me ollaan välillä ehkä hukassa sen meidän kutsumme kanssa. Me ei aina tiedetä, että mitä meidän pitäisi tehdä tai missä meidän pitäisi olla tai minne meidän pitäisi mennä. Mutta Herra, me pyydetään sitä, että kun me etsitään sinua ja me etsitään sun vanhurskasta tahtoasi, niin sä jotenkin näytät sitä tietä eteenpäin. Anna myös meidän ympärille niitä ihmisiä, jotka saa olla rohkaisemassa meitä ja auttamassa meitä löytämään ehkä sitä paikkaa, missä me voidaan olla palvelemassa myös siellä seurakunnan keskellä ja toinen toisiamme. Herra, me kiitetään sitä, että sä oot antanut niin paljon lahjoja myös tähän yhteisöön ja meidän niin keskelle, että me saadaan olla niiden kautta sinun pyhän hengen voimassa palvelemassa toinen toisiamme. Ja pyydetään jotenkin, että vaikuta niin, että jos niitä jotain lahjoja puuttuu, joilla me tarvitaan tähän
aikaan, tähän niin kuin tilanteeseen, niin pyydetään, että myös anna niitä lahjoja yhä enemmän niin, että ne saa tuoda sinun nimelle kunniaa ja rakentaa seurakuntaa. Ja Herra, pyydän vielä, että jos on joku, joka ei vielä sydämessään niin kuin tiedä vastanneensa siihen kutsuun, jonka sinä olet antanut, mä pyydän, että tuu tänään, Herra, tätä ihmistä lähelle, tuu sä kolkuttamaan hänen sydäntään. Herra, ja vaikuttamaan niin, että hän saa ottaa vastaan sen elämän kutsun, saa ottaa vastaan Jeesus sinut ja siirtyä siihen todelliseen elämään, todelliseen kutsuun. Jeesuksen nimessä. Amen.